No niin, ja oikein hyvää iltaa, ja nyt olisi sitten taas kontenttikatsauksen aika, ja käsittääkseni tänään on perjantai, jos nyt en ihan niin kuin sekaisin päivistä ole, ja kyllä Serie A Tots on täällä, ja täällä on jonkinnäköinen Daily Objective, ja jotain kaiken näköistä kaikkea. Ja mennä katsoa objektiveita ensin, ja mitäs täällä on saatavilla, elikkä tämä näköjään on päivittynyt vielä, koska tossa on vielä tuota CGA-pelaajaa. Ja itseasiassa nyt mun kissa haluu huoneesta ulos. Tuossa sanoo moikka videolle. Joo, tässä on mun toinen kissa. Tää on vähän tämmönen oudon näköinen kissa, mutta joo. Nyt saat mennä ulos. Menepäs nyt siitä. Pahoittelen pienestä sekaannuksesta tai pienestä keskeytyksestä. Mutta täällä on Frank Kessie ja siis aivan absoluuttinen tankkipelaaja. Ja tää on yleensä siis ihan älyttömän isokokoinen tai semmoinen niin kuin voimakas. Semmoinen niin kuin hulkvoimainen isokoinen voimatankkipelaaja. Ja hai ja tupla 4 tähden 89 pace 92 triple 93 defense 93 physical 90 passing 86 shooting. Elikkä koko ajan vaan mennään lähemmäs sitä, että kaikki tavalliset statsit on niin kuin 90 kaikki. Mutta pace-jakauma ihan jees, voimaa vedolla on ainakin ihan uskomattomasti, mutta finishingia ei ole. Elikkä siis katsomossa kantaa pitää päät ylhäällä ja koko ajan keskitys katsekentällä. Ja short passing 98, long passing 97, elikkä syötöt lähtee todella hyvin, ei myöskään tunnu kovin kankealta näyttävän. Kaikki tuolla dribblingissä oli 90, stamina 99, strength 94, aggression 94. Mä oon vähän yllättynyt, että täällä on strength 99, koska muista, että täällä on muistakin loppuja, meillä on ollut strength 99 aikaisemmin. Mutta joo, kompus oli melkein maksimissa, ja tää näyttää siis aivan uskomattoman hyvältä. Ja sen verran, mitä mä tiedän tätä Serie A-totsia, niin siellä on Rafael Leao, mikä on aika yllättävän iso kokonaisuus, niin jos sen sais, ja sit sais tän tehtyä, niin sit sais hyvän Milan linkin ja olisi aivan uskomattoman beast sitten, koska multa se on vasen laitahyökkäjälle puuttunut. Tää vaatii 85 squadin, 86 squadin, 87 squadin. Ja valittelen, että tää hyppii näköjään tässä välillä tää ohjain, niin kuin tälleen näin. Koska siis nämä PS5-ohjaimet on aivan kammottavia. Mulla on kaksi ohjainta. Mulla on PS5 ollut jonkun vähän yli puoli vuotta. Toinen ei lähde päälle enää ollenkaan, ja tässä toisessa niin ihan älytön stick drifti, että se niin kuin koko ajan niin kuin tekee tätä näin. Eli ihan koko aikaa, mutta kuten näkyy, mä en paina mitään. Ja nyt se säti tuossa edes takaisin. Eli tämmöistä laatua nämä PS5-ohjaimet on. Muuten kyllä tykkään ohjaimesta ja konsolista hälyttävän paljon. Sitten täällä on näköjään Muriki potmilappu, ja pelaa näköjään tuolla Espanjan liigassa, ja jostain sitä, siis tää ohjaaja on nyt ihan mahdottomalla päällä. Mä oikeesti valitan tästä todella paljon, tää yleensä ei tehdä niin paljon, mut nyt tää jostain säätiin ihan älyttömästi. Mut pace-jakauma on kyllä hyvin mielenkiintoinen, eli siis kiihtyvyys 56, mut sprint speed 84, ja no, ei kenelläkään kyllä oikeastaan ole mitään käyttöä tälle lapulle, tupla 3 tähän vielä tähän päälle. Mutta oliko sitä jotain muuta? Täällä on tänne Touch Flash Challengeja löytyy. Ja taitaisi muuta Touch Flash Challenge 1, mitä mä oon näköjään tehnyt. Miksi mä oon tehnyt sitä, jos se kestää 2 tuntia? Eikö niin, se on Flash Challenge? Mä oon nyt ihan niinku täysin kuistilla taas tänään. Eli siis Touch Challenge ja Flash Challenge on toinen asia. Flash Challenge on se, mikä menee nopeasti ohi, ja Touch Challenge on sitten se, mikä on siellä sen muutaman päivän. Mutta Flash Challenge on siellä, niin todennäköisesti niitä taas muutama tulee. Mutta katso vielä täällä live-osista, ettei ole mitään muuta kummempaa ole tullut. Täällä on takaisin yksi plus totkiva upgrade. Mä luulin oikeastaan, että oli läppä, että tämmönen on täällä, kun tuli muutama päivä sitten. Mutta oikeastaan täällä on tämmönen, niin ei kukaan tee meillä totveilla yhtään mitään. Mutta mennään katsoa nyt sitä saman tien uutta totsia. Ja tää on kyllä aika mielenkiintoinen, koska CGA:han on yleisesti kaikista huonoin totsi. Ja yleensä kaikista semmonen, mikä ei kiinnosta jengiä. Mutta ei ole näköjään koittanut tehdä kaikkensa, että nyt saadaan tästä niinku mielenkiintoisemman näköinen. Mutta joo. Eli otetaan täältä. Näköjään toi Potmin Messikin on tullut. Otetaan kaikki näitä. Musta tuntuu, että Messiä ei tarvitse käydä sen isommin läpi, koska kuitenkin se on huonompi kuin se
Totu ja Totsi, niin ei mitään kummemmat statsit. Mutta täällä on näköjään ensimmäisenä Bremer ja saa nähdä jatkuuko teema, että sitten tämänkin viikon pelkästään tätä saa sitten paketeista. Tupla 2 tähän, 188 senttiä pitkä, ihan statsit sinänsä, mutta aivan älyttömän hidas tähän kohtaan peliä. Niin kun vielä muutama vuosi sitten vain olisi ikinä uskonut, että 82 pace, niin sitä voi kutsua hitaaksi, mutta niin se vaan nykyään on. Että 82 pace, niin tollain niin ei riitä yhtään mihinkään. Joten täysin SBC Fodderia sanoisin. Skriniar, tää on yksi lapuista, mitä mä oletin tässä pelin alussa. Että tää olisi tosi hyvä tässä pelissä, koska siis katsotaan tämän 86 lappua, niin kun 80 pace, 87 defense, 84 physical pelkästään tuossa pelin alussa, niin mä ajattelin, että tää olisi niin kuin ihan huippulappu ihan tuossa pelin alussa, mutta ei sitä kukaan oikeastaan käyttänyt, ei tarvitse kenelläkään sitä. Mutta tämä ei mitään kovin kummosta boostia saanut, että 88 pace, 3 defending, 91 physical, eli menee tähän aika lai tuohon basic tots topperi kokoelmaan menee sinne. Ei mitenkään kummoista statsit, mutta ei mitenkään huonotkaan, ja kyllä tästä saa oikein laadukkaan topperin itselleen. Mutta ei sen kummempaa. Sitten meillä on täällä Mike Mignon, eli Mignon muna. Mä en ole muuten ikinä syönyt Mignon munaa. Siis se on se Fatserin se kananmunan näköinen, kananmunakuorinen suklaamuna. Mä en ole ikinä syönyt semmoista. Mä tiedän, että mä jotenkin, vaikka mä oon hyvin epäisänmaallinen nyt kun mä sanoin tämän, mutta joo. Mignon oli semmoinen, mitä näkyy pelin alussa muistaakseni aika paljon veskona. Mutta ei mun mielestä ole nyt kyllä pitkään aikaa näkynyt. Siis tätä 88 näkyy aika paljon. Mutta ei kyllä sen jälkeen mun mielestä niin ihan älyttömästi ole näkynyt ja en tiedä tuleeko tätäkään näkymään. Ranskalinkki, mutta en tiedä auttaako se loppujen lopuksi kuinka paljon. Hakkan Calhanoglu, ja tästähän on se hauska juttu, että tämähän pelasi viime kaudella Milanissa ja siirtyi Interin täksi, koska halusi voittaa. Viime kaudella voitti Inter ja tällä kaudella voitti Milan, eli just niin kuin hikuinen kakkonen. Ja tää lopunetta ihan uskomattoman mielenkiintoiselta mun mielestä. Koska 90 dribbling, 96 passing, 85 pace, 87 shooting. Joo, ei mikään mulla kummoisen lappu ehkä tän näköisenä, mutta sit kun tällä heittää joku hunterin, niin pace ja shooting nousee älyttömästi ylöspäin. Niin sit tällä on niinku tää uskomaton dribbling passing tohon lisäksi. Mä en tiedä ehkä, onks tää ihan riittävän hyökkäävä ylöspäin kuitenkaan, että olisi ehkä ihan niinku niin käyttökelpoinen tai niin hullu kuin tässä kohtaa. Mutta näyttää oikeesti tosi laadukkaalta pelaajalta. Ja Calhanoglu Dortmundia vastaan yksi kaikkein oikein hienompia maaleja. Siis oikeasti puolesta kentästä teki maalin. Suosittelen sen käymään katsomassa, jos et ole vielä kattonut. Se siis ihan niin kuin oikeasti sieltä melkein keskiviivalta niin kiskas sen pallon maaliin. Näin nyt ihan, mutta kuitenkin ihan uskomaton maali silti. Suosittelen sen katsomassa. Tämä on näkynyt aivan klassikko maaliklippi. Mutta hyvin mielenkiintoinen lappu, ja siis en valittaisi, jos tää tulisi paketista. Mä kyllä ihan mielellään testaisin tätä näin jopa. Juan Cuadrado, joka vuotinen, joka ikinen vuosi löytyy Totsista. Ja viime vuonna Totsissa, sitä edellisenä vuonna Totsissa, sitä edellisenä näköjään välivuosi. Sielläkin tällainen, siis mitä ihmettä. Mulla on jotenkin ollut semmoinen illuusio, että on niin kuin aina ollut Totsissa, niin kuin joka ikinen vuosi, kun on ollut tuolla Juventuksessa. Mutta tällainen näköjään spessulappu ja muuta vaan ollut niin paljon aina, että se missaa. Mutta siis vanha FIFA-legenda, siis Jonnet ei muista, tai ehkä Jonnet muistaa, Veetit ei muista, nykyään se kai niin menee. Mutta niinku näitä Cuadrado vanhoja lappuja, niin nämä oli kyllä ihan niinku semmosia niinku niin svetipelaajia sillä aikoinaan. Niinku oman aikansa Gelson Martins oikeastaan. Ja kuului siihen kastiin, että näitä käytettiin kyllä todella pitkään ja oli niinku todella biistejä pelkästään niinku koko vuoden aina. Mutta tämäkin lappu ihan mukavan näköinen, siis 99 dribbling ja laita pakkihan tämä nykyään on. Mä en tiedä onko se iän takia sitten vaihtanut mieluummin tuonne puolustavampaan rooliin vai mikä homma se oikein on siinä, mutta vähän aika outo pelaaja tuonne laitapakin paikalle, koska tämän, niin kuin kaikki hyökkäävät statsit on hyvät, tai sillä, että 99 dribbling, joo, mutta sitten jos täällä heittäis, missä se nyt on, niin tossa on backbone, mun backbone voisi olla tälle ihan jees, mutta sitten täällä tossa voisi olla toi Gladiator kanssa, on sitä jotain shootingia ja sitten on sitä defendingia kanssa. Tai sitten olisi ihan hyviä heittää vaikka jonkun, ei ihan vaikka, eikä siis Dead Eye, niin kaikista se olisi 90 tai en mä tiedä siis. Tää on jotenkin tosi jännä lappu, että kuinka tämmöistä niinku pystyy niinku hyödyntämään täyteen potentiaaliin, koska jos laitopakkina sulla on tämmöinen, niin mä en usko, että se välttämättä ihan niinku pääsee vahvuuksiinsa. Mutta kuitenkin
Aika mielenkiintoinen. High High löytyy vielä, eli nousee kyllä sinne ylöspäin. Tämä voisi olla kyllä kans aika mielenkiintoinen testata. En valittaisi tästäkään. Sitten meillä on Maxwell Brozovic, CDM, ja tämäkin on yleisesti ollut pelkästään SBC Fodder, koska Pace ei löydy, mutta koska Tots on FIFA 22-versio, niin tuota Pace Boostia löytyy sitten ihan uskomattomasti, eli 91 Pace. 90 dribbling, 90 defense, 94 physical, 95 passing ja näyttää oikein niin kuin toimivalta CDM:ltä. 3 tähän skillet, 4 tähän weak foot siihen päälle. Work rate medium, mikä on ehkä vähän silleen se on joko medium high CDM, kyllä se on vähän niin kuin se optimaali, mikä se olisi. Tai high yleisesti keskikentällä, mutta ei tässä ole oikeastaan mitään huonoa, en kyllä näe oikeastaan tässä mitään. Siis täällä on stamina 99, aggression 99, mikä on aika nice. Short passing, long passing, kummatkin 99. Veto pitkältä todella hyvä. Defending todella hyvä. Sliding tackle 96. Ja standing tackle 97. Sitten interception 97. Niin tässä ei ole oikeastaan niinku mitään huonoa. Mutta just koska tämäkin on niinku tää CGA Tots, niin se ongelma tässä on se, että linkkejä ei ole melkein yhtään. Ja CGA muutenkin tuntuu olevan vähän semmonen tai semmoinen liike, mikä oikeastaan niin kuin ketään kiinnosta. Ja joo, sitten on Sergei Milinkovic Savic. Ja tämmöinen ihan Gundo Factory tänne veli, eli se, en muista mikä sen etunimi on, mutta Milinkovic Savic sekin, niin sen veli on top 5 liigan toisiksi huonoin maalivahti match scoren perusteella, eli saisi vähän skarpata se, ottaa vähän veljestä mallia. Mutta Milinkovic Savic itse, tämä näin, keskikenttä Savic, niin tämä näyttää aivan uskomattoman kovalta. Siis tämä on joka vuosi ihan älyttömän kova, mutta kun tälläkin on se ongelma, että niin kuin Lazio, ja, tai Lazio, mikä Litium se tässä ikinä onkaan, niin Lazio ja Serbia, niin se on aivan mahdoton niin kuin linkata vaan niin kuin mihinkään tavallisiin jengeihin. Ja siis täällä on 4 tähän skillit, 5 tähän weak foot, tää on 191 senttiä pitkä ja kuitenkin tuota pacea löytyy ihan hyvin, shootingia löytyy oikein sopivasti, passing on ihan niinku oikealla osalla, ihan täysissä, agility, balanset täysissä, reactions, ball control, dribbling, combos, kaikki täysissä, defending todella loistava, physical todella loistava, ja niin kun täällä pelaajalla on oikeastaan niinku ihan kaikki, mitä vaan pelaajalta voi haluta, ja sitten vielä kun tää on tosiaan 191 senttiä pitkä, niin tää on uskomaton niin kuin absoluuttinen uniitti niin kuin tässä itse pelissä, mutta se linkkaus on vaan niin kuin se on täysin miltei mahdotonta. Ja tällä voisi kyllä melkein tätä Shadowia laittaa noista Spacein 95, Defendingin 97 vielä ja Physical on valmiiksi 95, niin wow, en kyllä pistäisi pahaksi tästäkään. Tää kyllä niin kuin, tää menisi niin kuin väkisin jengiin, ihan niin kuin väkisin tunkisin tän, en kyselisi ollenkaan. Sitten meillä on Kalidou Koulibaly, ja tässä on tuli oikeasti pelin paras puolustaja, mutta kun tälläkin on se ongelma, että Kamerun ja Napoli, niin millä ihmeellä sä linkkaat tämänkin ilman, että sä laitat full jotain CGA siihen ympärille, tai sitten niin kuin ikoneita full niin kuin siihen ympärille. Mutta niin kuin Koulibalyssa on se hauska myöskin, että täällä on todella hauska juoksutapa itse pelissä, kun siis tää juoksi semmoisessa niin kuin tämmöisessä asennossa. Niinku jotenkin tuntuu, että sillä on niin se pää niin täällä jotenkin tosi oudennäköinen se juoksutyyli itse pelissä. Mutta aivan uskomaton puolustaja, siis katsoi niin tätä, siis 187 senttiä pitkä, 91 pace, 97 defendi, 96 physical. Ja siis Manchester United olisi hankkinut Koulibaly niiden jengiin, mutta niiden mielestä se oli liian kallis. Niin sitten ne hankki siihen tilalle Harry Maguiren, koska ne ajattelee, että se on hyvä value hinnalla, niin kuin kahalle. Ja Koulibaly olisi yli ollut joku 50-60 miljoonaa ja Harry Maguire oliko se 80 miljoonaa, niin siitä voi miettiä, Manu-fanit, menikö oikein, menikö valinta oikein. Mutta aikalaisesti tiedä, ankkuri tällä ei niin kauheasti boostaa, miten tällä oikeasti voisi joka enkinen olla niin kuin tämä sopiva tälle, koska nostaisi spacea, nostaisi vähän tuo dribblingiäkin ylöspäin, nostaisi vielä passingiäkin ylöspäin. Ja niin kuin short passing, long passing, 98 kummatkin, siis tää on aivan niin kuin uskomattoman kova puolustaja. Ja jos niin kuin saisi pakkipakelun niin kuin päättää sille, jos ei niin kuin linkeistä olisi mitään ja saisi valita kaksi, ja mä kyllä oikeasti valitsin sinne Team of the Season Van Dijkin ja Team of the Season Koulibalyn, koska siis kaksi tämmöistä aivan älytöntä niin kuin turnia siellä keskenään, ja siis siitä ei pääsisi ohi millään. Kelpais. Sitten on Theo Hernandez, ja tässä on yksi kyllä niinku pro-pelaajien himoitsemimpia lappuja tässä kohtaa. Ja
Ja tämä on kyllä semmoinen, että on koko vuoden niin kuin kaikki käyttänyt jotain näitä spessulappuja. Ja ihan siis älyttömän hyvä kausi kyllä Hernandezilla ollut. Tupla neljän tähden. Ja siis kuten nähdään, täys pace. Oikeastaan kaikki 90 paitsi shooting, sekin on 85. Ja mitähän tämmöiselle edes laittaa? Onko se backbone taas? Nostaisi ton defending 97, physical 98, passing 94. Voisi olla kova, mutta siis tälle voisi olla oikeastaan joku hyökkäävänkin, koska siis niin kuin Marksmanillekin tämä olisi taas ihan uskomattoman kova, mutta veikkaan, että backbone on tälle se, mitä tullaan laittamaan, koska no, se aina on veikkaan boostanut oikeita statseja, ja hinta on kyllä sen mukana tälläkin hetkellä 1,7 miljoonaa, veikkaan kyllä se tulee tuosta laskemaan kyllä ihan mukavasti kyllä, koska laitapakki kuitenkin, niin, mutta en pistäisi pahakseni tostakaan. Sandro Naali, 650 tonnia näköjään maksaa tällä hetkellä. 95 pace, 90 dribbling, 96 passing, 90 defense, 90 physical. Ja sinänsä hyvin tavallinen CDM, että kaikista sillä 90 paitsi shooting, mutta tällä toi pace sattuu olemaan niin kuin vielä isompi kuin muilla, ja passingit löytyy siihen päälle vielä. Acceleration 91, sprint speed 99, näköjään veto pitkältä on kanssa uskomattoman hyvä. Passingissa kaikki 90, dribblingissä kaikki 90. Ja tää kyllä näyttää kans aika uskomattoman kovalta. Ja tällä kun heittää jonkun ankkuri, niin ei niinku CDMltä tänne enempää oikeastaan pysty pyytämään. Et niinku just pace topissa, defending physical miten topissa, dribbling passing siihen päälle vielä löytyy on uskomattoman kovana. Niin ei, tai ei niinku, ei mitään muuta voi pyytää. Ja sit jos oltais oikein niinku semmosen keskikenttä, semmosen box to box keskikentän, niin 98 pace, 98 dribbling, 99 passing löytyy Enginellä, mutta on toi medium high, niin se ei ehkä ihan box-to-box keskenttäisi kuitenkaan mene, koska se vaatisi vähän sen high mun mielestä väkisin. Mutta joka tapauksessa aivan uskomattoman kova lappu, ja ei mitään huonoa sanottavaa tästä. Ja tää on oikeasti siis tää on ihan uskomattoman kova tää Serie A tots, mutta mä vaan oikeasti veikkaan, että kukaan ei tule käyttämään näitä lappuja ihan vaan sen takia, koska tää on Serie A. Sitten täällä on Dybala, joka ei käsittääkseni pelannut mitään älyttömän kovaa kautta, mutta Juventuksessa viimeinen kaus tällä, ja näköjään weak foot upgradein saanut 5 tähden skillit, 4 tähden weak foot, ja viime pelissähän tällä oli tää 91 SBC Moments, mikä ikinä onkaan, ja tää oli yksi niinku sen pelin käytetympiä lappuja, ja itsekin tän tein silloin, ja oli aivan uskomaton pelaaja. Ja joo, tää kyllä tässä kohtaa näyttää siis aivan pelin top-pelaajilta, niin kuin täällä on dribbling on 99 valmiiksi, ja täällä on niin kaikki ihan uskomatonta, passingissa kaikki aivan uskomatonta valmiiksi, shooting on todella hyvä itsessään, pace melkein täysissä ihan itsessään. Mä en kyllä tiedä, että mikä chemstyle tällä niin pitäisi laittaa, just niin kuin joku Havk nostaa pacein täysiin, dribbling on täysin, shooting on täysin, passing melkein täysissä ja nostaa vielä ton. Ja joo, Havk on se, mikä täällä äänestää kaikista eniten, tai sitten basic, mutta kyllä mä sanoisin, että se tää Havkki on, ja Dybala oikeasti. Tää näyttää vähän siltä, että tää voisi olla ihan niinku pelin top hyökkääjä tässä, koska ei tässä ole mitään huonoa. Ei yhtään mitään huonoa tässä koko lapussa. Aivan uskomaton pelaaja. Sitten Immobile, ja mä voin vannoa sen, että koko tämän pelin loppuaikana mä en tuu näkemään kertaakaan tätä lappua. Vaikka tää on 96, vaikka täällä on ihan uskomattomat hyvät statsit, niin mä vannon sen, että mä en tuu näkemään tätä kertaakaan kenenkään jengissä tässä pelissä. Koska ihan vaan, koska tää on Immobile, koska täällä on vähän sellainen samanlainen niin kuin maine kuin jollain Lewandowskilla, Haalandeilla sun muilla, eli hyvin kankea hyökkääjä. Mutta viiden tähän weak foot löytyy, sekin on upgradeattu käsittääkseni, neljän tähän skillit ja aivan uskomattomat statsit, mutta täällä on tää Agility 86. Agility 86, mä veikkaan, että tää tulee olla ihan samanlainen in-gameissa kuin se Tots Harry Kane. Mikä on niin kuin maailman huonoja noista on niin kuin muutamasti näkynyt, mutta niin kuin kuitenkin silleen ei ehkä ihan kuitenkaan optimaali. Ja tällä niin kuin se Enginen saman tien ihan automaattisesti menee. Mä voisin veikkaa, että ei ole mitään muuta näistä kuin Enginen. Mutta on tällä hetkellä Enginen näköjään kolmantena. Tämä on Artisti näistä eniten. Mä nyt en tiedä, mitä tämä Artisti boostaa. Se boostaa niin kuin dribblingia ja passingia. Mutta mitä tästä hyötyy? No okei, se nostaa Agility plus 13 näköjään. Mä en tuota tiennytkään. Itse asiassa tää voisi olla oikeesti todella hyvä. Tää on eka kerta tyli ikinä, kun mä näen kenelläkään artistin olevan tää niinku ykkös chemstyle. Mutta ei tääkään nyt siltä tätä lappua pelasta kyllä mihinkään suuntaan. Väittäisin vähän näin. Mutta joo, iki Dortmund, vanhan Dortmund pelaajahan tää on. Tää oli
Dortmundissa täällä FIFA 15 aikaa ja ei kyllä niin kuin kovin kummonen ollut silloin niihin aikoihin, että kesti muutaman vuosi päästä vauhtiin tuolla Laziossa. Mutta veikkaisin kyllä, että tämä voi olla ihan niin kuin hauska käyttää in-gameissa, mutta ei todellakaan mikään semmoinen, mikä auttaa sua voittamaan enempää pelejä. Sitten Dusan Vlahovic, ja veikkaa vähän, että tällä on sama kohtalo valitettavasti kuin tuolla Immobilella. Ja tämähän on, voisin sanoa, että melkein niin kuin tämän kauden isoin yllättäjä sinänsä, koska Vlahovic, tai se muistaakseni silloin kyllä ihan hyvä viime kausikin, mutta se aloitti tosiaan 7-8 ja pelasi ihan tykkikauden ja siltä kesken kauden Juventukseen oli vissiin, olisi kuullut maalipyksyn jossain top 3:ssa, jossain siellä paikkeilla. Mutta positioning, finishing, shot power kaikki maksimissa, pace näyttää todella hyvältä ja niin, tällekin mä veikkaisin, että se engine on, jota on engine 100% tässä näin. Ja niin, 99 pace, 98 dribbling, 96 shooting, 89 passing, 96 physical tällä. Täältä löytyy se fyysisyys vielä 190 cm. Tää voisi olla ihan hauska ihan vaan sen takia, koska tää on niin pitkä. Ja tää tuntuu olevan kuitenkin ihan ok niinku ton agilityn balansen suhteen. Ja myöskin toi niinku heading ja jumping on ihan jees. Ja myöskin niinku tuntuu, että täällä niinku tyyli oikeesti joka veto vissiin menee sisään, koska jos katsoo just näitä shootingeja, niin voisi olla, mutta en kyllä tiedä, vähän niinku testaamista vaatii. Sitten on yksi lappu, mikä on kyllä kans aika yllättävä, ja miksi tän price range on 210k, niinku ihan kun tää menisi 210k, en tiedä mikä funktio tässä näin, mutta tässä on sitten niinku hyvin mielenkiintoinen lappu, siis tää on just se niinku se CGA-boosti, koska tää niinku menee samalle tasolle kuin Salah ja Ronaldot ja JNE. Onko se ihan niinku ansaittu, niinku taitaa mennä Sonin kielellä, muistin, että olisiko Son ollut 95, niin tää niinku ei oikein käytä pökemmäksi kuin Son, niin se on vähän niinku silleen, onko nyt ihan oikein, mutta katsotaan tätä lappua, tupla neljän tähän, high, medium, ja pace melkein topissa, shootingissa aika hyvän näköistä, passingissa myöskin todella hyvän näköistä, dribblingissä varsinkin todella hyvän näköistä, kaikki miltei 99. Tän stamina on 85, mikä on ehkä vähän pelottava tässä kohtaa, mutta mitähän chemistari tämmöiselle köykelle lähtee niinku laittamaan? Jotain niinku D-daita ehkä, ja D-dai näyttää kyllä aika sopivalta. Ja täällä näkyy 99 cam näkyisi tässä näin. Eli 98 pace, 99 dribbling, 99 shooting, 97 passi chemistarilla. Ja tää on kyllä aika jännä lappu, ja siis mä haluaisin testata tätä ihan vaan, että onks tää oikeesti niin, kun tän statsit sanoo, koska mulla on jotenkin semmonen tunne, että yleensä nää niinku tuntemattomammat pelaajat ja tämmöset, niin ne ei yleensä tunnu olevan ehkä ihan niin hyviä in-gameissa, kun niitten statsit tuntuu olettavan, mutta en valittaisi, jos tommonen tulisi, testaisin ihan mielellään. Ja sitten tää lappu kanssa, Rafael Leao, 97 kokonaisuus, eli siis tää känkkäätän ihan siinä niinku mappen ja kaikkien muiden ihan top hyökkäjien kanssa, mikä on kanssa ehkä vähän jännä, että miten niinku päästy tähän näin, mutta kuitenkin 188 senttiä, eli aika pitkä pelaaja, pitkä laitahyökkäjä, 99 pace, 98 dribbling, sen päälle 95 shooting, 90 passi, 90 physical, eli tää on oikeastaan ihan sama lappu kuin toi äskenen, mutta tää on vaan fyysinen. Ja tää on just se, että tämä oikeasti, tätä mä haluaisin oikeasti niitä, koska tämän mä saisin linkattua aika hyvin jengiä, tätä mä haluaisin testatakin, koska näyttää aika mielenkiintoiselta lapulta. Niin joku maistako ehkä, tai sitten just tää Dead Eye, ne on kuitenkaan maistako mieluummin, se boostaa enemmän. Mutta just se, että 99 shooting, 95 passing ja 90 physical vielä tähän päälle, niin tää olisi ihan uskomattoman mielenkiintoinen lappu testata. Ja aika yllättävää kyllä, siis 97 kokonaisuus on kyllä, en mä tiedä, se ei vaan tunnu jotenkin oikealta. Mutta sitten mä oletan, että täällä on nämä objektiivilaput nytten, eli täällä on Maxim Lopez, joka on vissiin se squad battle objektiivi, näyttäisi aika huonolta, että ihan vaan sen takia oletan näin. Ja ei tämä niinku aikaisemmissa voisi mitenkään huono lappu olisi ollut, mutta tässä kohtaa kaikilla näillä keskikentillä on kaikki statsit yli 90, paitsi ehkä joku shooting, niin ei tämmönenkään mikään kovin kummonen oo. Ja no, tästä saa siihen Berardiin linkin, mutta en usko, että täällä oikeastaan mitään muuta käyttöä kenenkään tulee olemaan. Ja jos tätä joku tekee, niin sovelko mä ihan vaan niinku SPC-kamaks. Ja lautakomaki Tiines, ja tää on kyllä vähän yllättävän heikohkon näköinen lappu, siis tää on todennäköisesti se toinen objektiivipelaaja, mikä on se ihan pitää pelata jossain pelimuodossa.
Niin, tämä on kyllä yllättävän huono lappu, koska siis lauta kyllä yleensä ollut todella hyvät laput. Viime vuonna tämä 94 lappu oli todella hyvä. Sama tämä 96 lappu, tämä oli ihan älyttömän hyvä. Mutta tällä näin, no tämä on objektive, niin sen takia EA ei voi antaa tälle hyviä statseja. Ja tämä onkin niinku ihan solid sillä, että kyllä tämäkin tulee tuossa maaleja tekemään joku havkki, mä muistin, että tällä yleensä on, että 99 pace, 98 shooting, se fysiikalle nostaa, mutta toi dribbling on ehkä, ei se nyt kovin huonoltakaan tuolla näyttää. Kyllä tämä niinku oikeastaan aika hyvältä näyttää, ei oikeastaan niinku mitään valitettavaa sinänsä niinku muuten, mutta ehkä niinku vähän kuitenkin jää muiden hyökkäjien jalkoihin tässä kohtaa peliä. Että niinku, kyllä tästä hyvän hyökkäjän saat, jos puuttuu hyökkäjä, niin ei tässä ole mitään huonoa, mutta on niitä parempiakin huomattavasti. Mut sitten on vielä viimeisenä tää Kessie, mikä on kyllä aika kalliimman puolinen SBC, ottaen huomattaa, jos se seeria on, että just sen takia ei kovin paljon menekkiä vissiin oo. Mutta aivan älytön tankki yleensä, ja heittää on kuitenkin tällainen 94 pace, 98 defendi, 98 fysikaali, ja muutenkin toi passing oli tosi hyvä. Löytyy short passing ja long passing tuolla paljon. Ja joo, mutta kyllä tämäkin kelpaisi, mutta se mä vaatisin sen Rafael Leon, että mä tämän tekisin. Mutta joo, siinä oli tämän päivänä kontentti ja ihan siis todella paljon mielenkiintoisia pelaajia. Mutta onko nämä kaikki ansaittuja lappuja? Mä en oikeastaan sinänsä tiedä. Ja niin, kyllä tämä on ihan uskomattoman kova totsi, mutta just näin. Niin kun nämä siis, tuntuu, että täällä Italian liigassa niin nämä linkit on ihan mahdottomia. Niin kun, että just täällä on niin kun, just niin kun toi Napolin Kamerun tuolla Kulibalilla. Sitten on just niin kun Argentiina Milania. Serbia Juventusta, sitten on tätä Rosulurannikko Milania ja Serbia Laziota ja Kroatia Interia ja mikä tää Cuadradon maa oli tää mä en voi muistaa mikä sen maan nimi on, siis se on tää Juan Pablo Montoya on sieltä, eli Kolumbia, se on se Formula kuski, se mä muistan vaan automaattisesti siitä, ja sitten Turkkia löytyy, niin on kyllä vähän oudit, niin täällä on vielä tää Slovakia löytyy vielä täällä, niin ei ole niinku oikein semmoista niin kuin, kun Ranskan liikassa paljon ranskalaisia, Englannin liikassa englantilaisia, La liikassa espanjalaisia, niin täällä ei kyllä kauan paljon nyt italialaisia loppujen lopuksi, mutta kuitenkin se on vasta tullut tuonne pieni sivuhomio, mutta kuitenkin tosiaan VL alkaa sitä taas tänään, mä todennäköisesti pelaan tuossa yön aikana, eli sitten jos tulee hyvät palkinnot tai semmoiset palkinnot, missä on jotain katsottavaa, niin sitten niitä on julkaisen ne aamulla, ja jos ei sitä näy, niin tiedätte, ettei sieltä ole mitään hyvää tullut. Mutta joo, kiitos katsomista hyvin paljon, laittakaa teidän mietteitä, että mikä on teidän mietteitä tästä seriaa totsista, ja me näkyy sitä taas kun uutta kontenttia, eli todennäköisesti heti huomenna ja veikkaan sitten sieltä tämän SPC:tä tulee, tai sitten aamulla jo pelkästään niiden palkintojen kanssa. Mutta joo, kiitän hyvin paljon nyt katsomisesta, ja me näkyy sitä taas. Hei hei!